Lähde kattoo Dubrovskin näyttö. Näitäkäs saa myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitää sä nyt saada jotain uutta ikkunaa. Anna todella. Ei se ole minkään arvonne, jos ei sulla ole tekijätiedossa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäisi. Ottaisit se vaan pariksi päiväksi. Niin ei sitä kukaan muu ota. Otto. Ei se mitään, en mäkään ois sua tuntenut. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei. Mä oon aika varma, että se on Reeppini. Ilja Reep, haista paska. Huutokauppa on huomenna ja pitäisi päättää, että ostaako sen vai ei. Ei tässä nyt enää tommoseen ryhdy. Ainoa tapa tehdä rahaa on sijoittaa. Entäs 6,5? 6500. 6500 on herra siellä takana. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mitä ikinä muutenkaan tehnyt meidän